fuck. Meillä on Suomen veteraanimäkihyppääjien joukossa yksi henkilö, jonka me haluamme tuoda tänne lavalle. Ja tästä tulee tietynlainen kastetilaisuus. Eli pyydämme, että Matti Nykänen saapuu tänne lavalle. Eli me Suomen veteraanimäkihyppääjät tulemme tällä päivämäärällä kastamaan Matti Nykäsen virallisesti veteraani mäkihyppääjäksi ja samalla myöskin veteraani, Suomen veteraani mäkihyppääjien kunniajäseneksi. Ja tästä merkiksi Matille luovutetaan meidän virallinen toppatakki sekä veteraani mäkihyppääjien pipo. Tässä kuitenkaan tässä perheohjelmassa ne kiroisivat. Eikä oteta nyt mielellään sitä Harri Ollia tänään esille. Ja kaikki muuten on hyvä ja iloinen mieli maksaa enemmän kuin 100 markkaa. Voi rähmä. Jos silloin heinäkuussa viime kesänä, niin tää lyötiin tavallaan niin kuin lukkoon tämä homma, että aloitetaan tämä homma niin tähän päivään asti, että, niin, että niin kuin on semmoinen varmuus tuohon hyppäämiseen tullut. Eli todella pitkä tie oli, vaikka toisaalta tämä on lyhyt aika, mutta tämä on tuntunut tosi rankalta ja raskalta. Se ei varsinkin se, että on niin kuin pelottanut, täytyy sanoa suoraan, niin se vielä. Koha oli ihan niin kuin simppeli, mutta sitten kun ne kisapäivä ja ynnä muuten, niin kun ties kuitenkin sen hetkisen kuntonsa ja ei ollut odotuksiakaan sen enempää, niin semmoinen mahtava kipinä oli niin kuin sisällä, että nyt tosiaankin kuulutetaan kohta mun nimiin, mitä mä niin kuin oon ottanut, ja vihreä valo sytty, ne on kaikki semmoisia ähmyksiä. Hienoja elämyksiä taas, että ja oikein niin kuin tunteet nousee pintaan, karkki nousee pystyyn. Mä oon oikein ylpeä Matista ja hienosti on mennyt kaikki ja me toivotaan, että edelleen menee ja tähän malli jatkuu. On mukavaa, on semmoinen rytmi ja kiva niin kuin harrastus tai semmoinen, että on mielekästä. Mistä tykkää, että ilmeisesti vasta tämä ei jää niin kuin tähän talveen, että jatkuu sain. Hän on ollut 93 sen lähes viittaa aikaa. Sitten se alkaa kohta tuo meidän koski. Niin se alkaa kohta. Silloin kun ne tekee, hyppäs kisaita lähtee päälle. Mitäs luulette tänään käy? 29 metriä. Kyllä se Matti voitti. Meittekö kannustaa tänne mäen? Matti on mennä, paras! Joo. Hyvä Matti! Matti! Ja sitten 128 Matti Nykänen Finland. Seitsemän ovat johtopiste. Ja se on siinä. Matti Nykänen, maailmanmestari.
No fiiliksethän on mitä mahtavimmat, että tippa tässä tulee ihan silmään. Mä oon kyllä tyytyväinen ja yllättynyt kyllä tästä mestaruudesta. En osannut kyllä odottaa mitalia, saati sitten maailmanmestaruutta. Eli se nyt jotain kuvaa on tuon harjoituksesta. Mä pystyn kahteen tasaiseen hyppyyn ja sitten kun mä pyrin tämän mielessä sen, että en lähde tekemään sitä, mitä en osaa. Että nämä oli just sen tasoisia hyppyjä, kun mun kunto edellytti. Tarkoitus on ensi kesänä hypätä muovilta ja reenata ja saa vähän tuntumaan enemmän kuin nyt tälle talvelle. Että uskoisin, että on aika kovassa tikissä, jos kesän saa rauhassa harjoitella. Tätä antaa uskoa ensi talveen kyllä, että nyt aloitetaan vähän aikaisemmin tämä harjoittelu, ettei tule kiirus. Mä toivon ainakin, että, ja mä näin siitä miehestä, että ainakin tällä hetkellä näyttää, että se on löytänyt tästä uuden harrastuksen, eli sellainen vanha rakkaus, niin kuin se leimahti nyt niin kuin täyteen liekkeihinsä, että mä uskon, että tästä voi tulla sellainen uusi sellainen niin kiva harrastus, mutta Matissa on se, että ei se niin kuin jos jotain mäkihyppyä kilpaurheilua ajatellaan, niin eihän sitä voi vaan harrastaa Matti. Että.